No Juuso, Anu, mitä sä oot meille tänään suunnitellut? yksi tänään on vähän niinku sun suunnitelma. Ai jaa. Kalajoki 2. Se oli Okei. joku M. Me mennään kattoo M. M-lintutornille. Kalajoen M. Joo, Siellä on kai, eikö siellä oli joku lintutorni? kyllä. Se on lähellä, mutta kaukana. Sitä viime keväänä tuli haaveiltua sinne joen toisella puolella ja nähtyä niittysuohaukka ja sehän jäi vähän kaivelemaan. Se on ihan lähellä, mutta siinä on joki tosiaan välissä. Pikku river välissä. Joo. Eilen pyöräiltiin kyllä joen varrella, mutta se ei ollut Kalajoki. Nyt pyöräillään Kalajokimaisemissa. Mikä joki se oli? Arvaa muistanko mä nyt taas sen nimeä. Mä kirjoitan sen tohon alle. Tällä kanavalla. Käytiin pyöräilemässä siellä. Jep. Ottaisitko Anu tosta vettä? En ottas. Tää on tosi mukavaa, kivaa aluetta. Toki tää on tosi suosittuakin myöskin, että kyllä täällä niin paljon retkeilijöitä on tietysti tuosta Hulivili-puistosta, mutta mitä sä tykkäät Kalajoen pyöräilyreiteistä? Mitä mä tykkään? Niin, noin niinku ylipäätään. Siis mä tykkään. Onhan tää nyt tämmöiselle niin kuin neulaspolku. Ei siellä neulasia, mutta sen tyyppisille poluille niin, tai sen tyyppisistä poluista tykkääville niin ihan unelmapaikka. Joo. Ja mähän tykkään. Ja onhan täällä niin haasteitakin, ettei tää nyt ole ihan pelkkää sorapolkua. Eikä pelkkää neulaspolkua. Joo. Mutta koska Kalajoki ei maksa mulle mitään ja mä tykkään rauhallisista pyöräilymaastoista, niin sanoisin, että ei kannata tulla. Okei, selvä. Tuosta tornista mä tosiaan siis sain pöllöä Tää kuvasin. on Anun suosikkipiste, tossa on tommonen torni. Tää on niin lähellä. Tänne on 3 kilometriä matkaa. Anu näki tässä eilen vihersuohaukan, niin tähän alle tulee kuva siitä. Minkä? Vihersuohaukka. Niin. Kuva alle. Huomasitko? Huomasi. Hyvä mene katsomasella äänellä. Täällä oli vihersuohaukka. Onko semmonen olemassa? Mä en tiennyt, että semmonen on olemassa. Ei ole. Sillä oli vauhtia. Oho! Voi sattua. Joo, mun laukut on nyt Juusolla. Ihan vaan siitä syystä, että mä koen, että maastopyöräily ja paikkakäyminen ei välttämättä ole yhdessä ihan hirveän hyvä juttu, niin kokeilkoon nyt sitten. Miltä se tuntuu? Tosin noissa laukuissa nyt ei ole paljon mitään muuta kuin meidän eväät. Kyllä ne. Leirikeskus. Oliks tää se partioaitan myymälä? On joku semmonen. Partioaitan myymälä. Niin. Ei. Täällä mennään nyt vähän ees taas näitä. Mä tietä. Tästä oli mun mielestä poistettu joku polku tästä kartasta, mitä me on ennen menty. Niin no mehän ei ole pakko mennä ihan niitä polkuja, mitä joku muu on vetänyt vaan. Ei, mutta sillä on useasti joku syy, jos Trailmapista poistetaan joku reitti. Ei sillä ole väliä, me päästään kohteeseen kyllä. Kato, partioaitan myymälä. Partiopolku, kyllä. Ei, kun tää on se partiopaikka. Mihin ne aittalaiset tulee leirille. On sulla komeet laukut? Onko ne vielä mukana? Oh, Sanoiko sä, että on sulla komeet kassit? joo. Harvoin mä tommosta kuule. Tornikiven tiedä. En tiedä minkä torni. Vaa, katoha!
Oho, oho. Oho, oho. Tuostahan voi ajaa yli. Voiko? Onko toi ajettava? Joo, totta kai mä haluan On ajaa. se varmaan. Mun on kerta tehty ajettava. No vähän hei, mage. Onpahan komea laittanut. Mitä mä sanoin just tossa, että täällä vähän panostetaan. On panostettu, tähänkin on panostettu. Tässä oli sellainen todella räpsä. Se oli kyllä metallirakenteinen, mutta siinä oli siis puulankut ja semmoiset vähän töröttävät ja nauloja siellä täällä. Ja niin kapea, että tämmöisen maastopyörän ohjaustanko ei mahtunut siihen väliin. 34 tonnia. Pääsenkö mä näiden paksien Tääkin kanssa? on uusilta. Joo, tää on uusittu tosiaan jokunen vuosi sitten. Ja autoja varten siitä vanhasta pääsi pyörällä kyllä ihan hyvin. Silloin kun mä kävin täällä ihan ekan kerran. Mä en muista mikä vuosi se oli. No Voin laittaa sen tuohon alle, koska mä sain sen kyllä selville. Niin tämä ei kartassa on niinku saari, mutta tää todellisuudessa on saari. Joo. Niin tää oli aika lailla mökitön. Tässä päässä oli muutama koju. Näkee, että muutama vähän vanhempi on Tässä päässä oli muutama koju, mutta toi toinen pää oli pitkälti mökitön. Tää oli tämmönen niinku hiekka, särkkä. Joo. Tosi idyllinen on. Tää on vieläkin idyllinen, mutta ei nämä mökit sitä paranna. Joka vuosi tänne jotakin on rakennettu lisää. Järvien vedenpintahan ei toki vaikuta mereen, mutta tässäkin näyttäisi, että on aika matalalla tää vesi. Näyttäisi. Mennään tonne käymään siellä Oho, tulee särkällä. Sen verran vesi matalalla, että tonne möksään pystyy edelleen kävelemään. Kyllä näkee massiivinen hämähäkin se, että tullut tohon väliin ja kyllä miten se on mahdollista. Tää varmaan sitten kohti seuraavaa pettymystä. Päästäänköhän me tuolta mistään vai? Tietääkseni ei sillä ole niin paljon niitä taloja. Ai niin. Ei huvita mennä kokeilemaan siis, että kehtaako jonkun niistä pihasta niin pujahtaa. Tästä alueesta mun piti sanoa, että mun mielestä tää nyt ei vielä ole ihan paha. Mutta tää on mun mielestä esimerkki niinku siitä, että jostain löytyy paratiisi. Ja sitten patarummut suu ja heinäsirkat kuulee, että hei, siellä on paratiisi. Ja sitten se heinäsirkkaparvi laskeutuu sinne ja yhtäkkiä se paikka ei olekaan enää paratiisi. Tää on vähän semmonen. Joo. Tää on päätetty sitten Komatsulla vetää tämmöiseksi möhnöksi. Siihen tulee tommonen venevalkama. No tossa on ollut siis toi aallonmurtaja. Se kivistä tehty, minkä päällä mä oon kävellyt tonne päätyyn. Niin, ja nyt siihen tehtiin tommonen, että sen saa veneitä. Niin sit se tarkoittaa sitä, että ei siinä varmaan kyllä lintujakaan. Tuolla on aika paljon vokkeja tuolla luodolla. Mitähän ne keskustelee? Tää on mun kallio, tää on onks mun tää kivi. riitelyä? Tää on riitelyä. Ja ilmaisua. Toi Pirkko on mun lintu. Sinä katoit Pirkkoa sillä silmällä. Niin. Nyt saat jätkä turpaas. Tullaanko me sitten ton Letonnokan kautta pois? Minkä kautta? Ton Letonnoka, Leton nokka. niin missä nähtiin silloin se merikotka ja viime vuonna käytiin evästelemässä. Siinä missä me evästellään, me käydään tekemään pisto. Okei. Okay. Mutta sen jälkeen me siirrytään siitä metsän puolelle.
Tänne sä et voi tulla pikepäkkäämään ainakaan teltan kanssa. Joo. On aikamoinen ero viime vuotisi. Minkä asian suhteen? Ei täällä ole lintuja. Linnut otti takapakkia. Takapakki. Niin. Niin kyllä nyt pitäisi olla jo täällä. Joo, varmaan pesinyt ja lähtenyt ja muuttanut takaisin etelään. Niin. Miksi lentää tänne, kun voi jäädä etelään? Miksi helvetissä menee etelään, jos voisi jäädä tänne? Ei pois. Ei niillä ole täällä talvella ruokaa. Tuossa se on jossain se ämmä. Aikamoinen vispiläviidakko. Tämä maistuu vihreälle. Ihan järkyttävä määrä. Kato kuinka kauheasti niitä on. Tämä maistuu vihreälle. Tuolla oli tää joku iso lankkusiipinen. Tämä maistuu vihreälle. Joo. Merikotka. Valkopersen merikotka. Ja tossa sataa. Joo. Lähdetään jatkaa, että päästään sinne. Suunnataan kohti ämmää. Joo. Käytetään siellä sitten vähän enemmän aikaa. On ne näppärät housut. On kyllä hieno paikka. Ihan mukava toi hiekkaranta. Joo. Idyllinen. Siinä on sellainen merellinen tunnelma. Semmoinen hyvin omaleimainen. Mikä raikkaan näköinen puro. Se on ihan läpinäkyvää. No joo. Oliko se sun mielestä raikkaan näköinen? Ai ei. Siinä on hirven jälkiä. Hirvikärpäsi. Hirven jälkiä. Mä niin onnistuin näköjään ajamaan päältä. Pienen näätäläisen eläimen jäljet. Se on varmaan peräisin siitä tarhasta, minkä ohi me kohta ajetaan. Just tässä oli taas tämmönen oikein lämmin kohta. Tähän ei osu tuuli, se johtuu siitä. Tuohon merenrantaan yllättäen vähän osu, kun oltiin pohjoisrannalla. Mitä noi on? Onko ne pieniä sorkanjälkiä? No joku peuran jälkiä. Pieniä kavioita. Joo, noi sojatassun jälkiä. Kakkupivia, eli pikkukavio. Jaha, vesiesti. Vesistön ylitys. Mutta tässä olisi kyllä siltakin. Mutta mä en nyt jaksa. Täh? En jaksa. Jaksa mitä? Kiertää sillan kautta. Se on hyvä, että sä et hukkunut. Niin. Ja sähköpyörä saattaa lakata toimimasta. Tässä on katto vähän heikossa hapessa tässä rakennuksessa. Haisee kissankusi Miksiköhän? aika voimakkaasti. Haisee ketunkusi, Anu. Hopeaketun tai No semmoisen joo. turkisketun. Tuolla oli häkkejä Tästä tuolla. on ne häkit jo purettu pois. Joo, itse asiassa tää on se paikka. Tää on se paikka. Pysähdytään. Toden totta. Katottomassa rakennuksessa oli vielä niitä häkkejä, mutta Muutamia yksittäisiä. niin viime vuonna kun mentiin tästä, niin tässä oli vielä niitä pitkittäisiä kettutarhoja. Oli toki siis tyhjät, mutta oli ne kettutarhat vielä tässä. Kettutarhatkin on näemme hävinnyt tässä sillä välin. Joo. Jep, jatketaan matkaa. Tämä oli kettutarhapiste. Tässä haisee vielä ketun kusi. No siitähän se varmaan sit johtuu. Kaikkea täällä vuodessa tapahtuu. Joo. Paljon positiivisia asioita. Tällaisen retkeilijän näkökulmasta katsottuna. Yhteiskäyttöalue. Jalankulkijat ja pyöräilijät. Okei, se oli sitten toi. Eikö sä tuu? Ei, kun mä katsoin, että oliko se toi polku vai toi tie. Tämä on, tiedätkö mikä tää on? No tämä on joen Tämä uoma. on Klaajoki. Kyllä. Ja tää on nimenomaan nyt se joen suu.
Kyllä. Tuolla näkyy tutun näköinen koivikko toisella puolella. Me ollaan menossa sinne toiselle puolelle. Koska ämmä. Tämä oli vanha Holmantie. Paluumatkalla vissiin käännytään sitten tonne. Me mennään sillä isolla tiellä, koska se on ensimmäinen silta. Niin. Mut siis paluumatkalla mennään tosta. Joo, kyllä. Jotta saataisiin vähän erilaisia reittejä. Joo. On ainakin noita fasaaneja. Klaajoissahan on ihan virtausta. Tuolla on joku katos. Siellä tää on lampaita tai sellaisia. Laajoissa on virtaa. Kyllä, en silti jois sitä. Jokelan pappila. Aika gomme. Anu! Mihinkä? Siinä on kivi. Oliko tässä jossain se uponnut kirkko? Mikä on? Se uponnut kirkko. No siis jossain tässä, en mä muista. Okei. Se oli tämän teen varrella se muistomerkki. Selvä. Tuossa on joku muistomerkki, voisiko toi olla Oli se? joo. Onko tuo se? Tällä kohdalla on jokeen vyöryneenä Kalajoen 3. kirkon ja hautausmaan paikka vuoteen 1636. Kirkon ja silloisen kuuluisan rovastin lain suomentajan ja nuijasodan talonpoikien puolteen Ljungö Tuomaanpojan 1592–1610 muistolle. Selvä. Eli tämä on jokeenvaineen kirkon muistomerkki. Joo, Sellaistakin. aika vanhoja kiviä on, että tää saattaa olla oikeasti niistä. Joo. En tiedä mitä nämä reitit on. Meidän pitäisi mennä tonne. Niin, ajetaanko? Tässä on rappuset. Joo, sen rappusten vieressä meni ton kartan mukaan katkoviiva tuolla oikealla puolella. En tiedä jatkuuko siellä siis minkäännäköinen polku. Se voi lähteä jatkuu, katsotaan. Se näyttää vähän kuule On siltä, että kuove. mennään tietä pitkin. Juu, että ei tonne kannata lähteä Joo, rypemään. ei ole sellaista polustoa, jota mennä pyöräillä. Tässä on vähän tosiaan tämmöistä vanhaa rakennusta. Joo. Tää on niinku sellaista vanhaa perinteistä. Tää on vanhaa Klaajokea. Niin. Oikein tämmöstä niinku... Vähän niinku reposaarilaista. Ehkä me voidaan tässä kohtaa tituleerata Rannikkokylä. Niin. Kalastajakylä tai joku muu merenkulku. Oi. Mun purjeväneitä. Ai että mä niin tykkään tossa. Lasiatelje, Henkki Ulvi. Tässä on joku kone. Se on höyrykone. Tutkivaa journalismia. No, tässä ei tarvitse kauheasti journalismittaa, kun tässä on kyltti, jossa kerrotaan kaikki. Se näkyy nyt kamerassa. Se on Bergsun Tukholmassa valmistettu. Se on ollut Kolbjörn hinaajassa myllynen. Aha. Aikamoinen. Mahdollisesti ainoa säilynyt. Aha. Näitä valmistettiin vain 2 kappaletta. Okay. Se on ollut Santaholman sahalla. Se on toiminut siis sahalla voimanlähteenä sen jälkeen, 1916. sen jälkeen kun niin, Ihan just. se on siis mäntämoottori. Ihan kunnon 10 höyrymäntämoottori. vuotta.
Kyllä, Teemu tykkäisi tämmöisestä koneesta, se on melko varma. Onko Teemu koskaan käynyt katsomassa sitä? Ei se varmaan tätä ole käynyt, mutta eiköhän se tämän Teemu haluaisi tällaisen itselleen kotiin. Kyllä se, jos tämmöinen olisi huutokaupassa myynnissä, niin ihan varmasti ostaisi. Eikä ostaisi. Kyllä ostaisi. No eikä, oikeesti. Tähän saa oikeasti sorvata osia. Tässä on tämmönen, ettei meillä liian leveällä. Laukut jäi. No toivottavasti ei. Joudut ostamaan mulle uudet. Tässä on vastasatama. Täsmälleen saman näköinen punakoppirivi tällä puolella kuin tuolla toisella puolella jokkea. Tonne. Niin. Meillä on hirveästi purjeveneitä. Tiedät, mahtaako tähän päästä purjeveneille? Kyllä Tiedät, varmaan. kuinka syvä tuo joki on. Se ei välttämättä ole kovin syvä. No joo, itse asiassa toi Kalajoen edustakaan mitään kauhean syvää vissiin Ei ole. mikään Pohjanmeri ei ole. Onko se tuolla? Tää se on. Sinne pääsee näköjään pyörällä. Siinä ei ole sähköaitaa tässä reunassa, niin me päästään. Toi olisi vähän ahas toi sokkelikko. Täällä ei ole nyt ketään laiduntamassa. M-torni. Täällä on joku muukin käynyt maastopyörällä. Se tosiaan se Letonnokka, missä äsken oltiin, niin se on tosiaan lähellä. Noniin, nyt me ollaan M:n kanssa M-tornilla. Me oltiin tosiaan hetki sitten tuossa vastapäätä, se oli Letonnokka. Ajettiin 4 tuntia päästäksemme tähän 20 metriä tänne päin. Tuossa meni Pääskynen. Semmoinen oli valkoinen vatsa ja mustat siivet. Kiva. Mikä Pääskynen se silloin on? Ei kun se on huora Pääsky. Onko se semmoinen, joka nukkuu lentäessä? Ei. No terva. Joko me pian lähdetään jatkaa? Mä arvasin. Mä vaan kysyin. Joo, lähdetään. Se oli vaan kysymys. Lähdetään. Tuo kotka istuu pönöttää tuolla ja odottaa, että ruoka tippuu sen suuhun. Ja sit se iskennyt silmänsä noihin hanhiin. Merikotka kun on niin vaatimaton, että sille ei paljon pienemmät. No kelpaa sille, jos ei muuta, mutta jos on hanhenlihaa tarjolla, niin se kyllä mielellään sen nappaa. Nonni, nyt on nähty M:n lintutorni. Joo. Tuntuuko se omalta? Joo, ihan ok. Vähän hengenvaarallinen, kun tästä puuttuu noita aitalautoja tosta. Mä mietin, että voiko olla niin, että tää on tarkoituksella, että tuossa voi niinku... Kukaan ei ota sitä vastuuta, että joku tippuu tuosta välikosta. No, joo, siellä laudat tosiaan pystyssä. Taas sieltä tuli semmonen pikalentäjä. Varo putoamisvaara. Niin. Siihen se kyltti varmaan perustui, kun se oli tosta puuttuu niitä lauteja. Siinä on virtaavaa vettä. Niin on. Raikkaan näköistä. Joo. Palelee vähän sormen. Mietin, että pitäisikö pysähtyä ja laittaa nämä villahanskat tähän päälle. No. Ehkä mä pysähyn. Kun ne nyt tässä kerran mun kätessä on. Turhaan mun on niitä käsiä rotella mitään taskussa. Mä voin vetää nää käteen. Vedä käteen. Niin. Aina jos voi vetää käteen, niin kannattaa vetää käteen. Aina kun sä vedät käteen, niin se ei tunnu turhalta. Niin, eikä sormia palelle. Onkohan tää joku kalanjalostuslaitos? Mä mietin, että tuossa on semmosia ihme terässäiliöitä ja vaikka... No, mutta ei tää kyllä ole enää käytössä. Teikin tässä on tehty, niin ei ole enää käytössä.
YouTubesta, kun tuolta Googlesta se varmaan selviää. Mä voin kirjoittaa tähän alle, että mitä tässä on ollut. Kun ei tässä mitään logojakaan enää ole. Ei. Mennään sille hiekkatielle mieluummin kuin tälle asfalttitielle, vaikka mä oonkin vetänyt sen tätä asfalttitietä pitkin. Eikö se ollut ihan kiva pyöräillä? Kyllä. Raikkaan näköistä vettä. Mitä? Raikkaan näköistä vettä oli siinäkin ojassa. Joo. Fresh. Sillä mä sitä kysyin, että minne toi Kalajoki, mistä se virtaa, kun tuli siinä vaan mieleen, että nuo isot jothan on melkoisia niinku maan katkaisijoita. Niin. Ja muinoin ennen siltoja, niin sehän on aika tehokkaasti niinku rajannut alueita. Meinaatko sä, että veneitä ei käytetty, eikä Mä lauttoja? tarkoitan aikaa ennen. Niin. Mutta jos olit vaikka ennen siltoja vaelluksella sun heimon kanssa, niin ihan hyvän katkoskohdan se teki, joka jatkui siis niinku satoja kilometrejä halki maan. Kyllä sitä Eikä on. Kalajoki toki ole ainoa joki, vaan näitä on näitä katkoja vaikka kuinka monta tässä. No on. On Oulu, Siika, Pyhä, Kala, Niin, ja Muonionjoki ja mitä näitä nyt on? Iijokea ja Tornionjokea ja... Kakkosen jokea. Ja Tossa on vissiin jonkinnäköinen laavu. niin näyttäisi olevan joo. Haluatko käydä kurkkaan? Joo. Eikka täällä. Juuso Sylän Ape. Ape. Joo. Kuulostaa vähän lievästi homolta. Aika mielenkiintoisia tekstejä on seinän. Minkälaisia siellä oli? No, Neekeri näkyy tänne tässä on asti. kato oikein runo. On vittumaista kuolla, kun kyrpä pystyyn jää. Silloin täytyy arkun kanteen torni pystyttää. Eino Leino. Siinähän oikein runosuuri sykkyy. Kyllä. Siinä on, toi on nyt kuitenkin, jos on graffiti pakko laittaa, niin se on antanut niinku kuitenkin siinä vähän niinku sielustaan palase. Joo, vähän on tuulinen mesta. Joo. Ei toi nyt, vaikka ei tuuliskaan, niin no jos ei tuulis, niin voisi jäädä tuohon pöytäryhmään. Ei mua toi Niin, ja laavu vähän niin paistaisi puhuttele. arska, niin juu, ei haittaisi mitään. Niin, nyt on vähän tämmönen vilponen ja On vähän vinossa toi seinä. joo. Jokainen näistä kioskeista, mitä tässä nyt oli tässä vasemmalla puolella, niin johonkin vähän eri suuntaan vinossa. Joo. Ihan silleen silmin nähtävästi, ei vain latupassi. Mutta on nää hienoja nämä vanhat rakennukset. No tavallaan joo. Kyllä näissä on niinku joku semmonen historian havina. Kato totakin. Niin. Ja Se on toinen keskeltä koholla. Se on niinku roikkuu se- kummastakin päädystä. No se on painunut Niin. toi. Sen kivijalka on painunut kummastakin päästä. Sille kirkollekin kävi vissiin vähän samalla lailla. Ei, katsonpa eteenpäin. Vihanneksen tielle. Ei, viha, jotain. Vihasniemen tie. Oli oikein Murphy näytti keskisormeen. Ha! Se ainut auto just sillä hetkellä. Näihin on vissiin kylvetty vähän suolaa näihin teihin. Nuo valkoiset rakeet on kaiketi suolia. Joo. Niitä on ollut tällä tiellä ja monella muullakin näillä hiekkapätkillä, mitä on höylätty. Ja hän pöli siis ihan hirveästi, jos ei näitä Niin suolahtaisi. varmaan just siksi. Onpa raikkaan näköistä vettä. Oh, siitä on saanut täydennettyä vesivarasto. Jep. Nyt jatketaan suoraan.
Ja täältä tähyillään eväspaikka sit pikimmiten. Joo. Ei, toi toinen. Arvasin. Mä vähän paha pelkäsin, että se on just toi, missä vedetään hevosilla, että se on semmoista oikein rytkytystä. Mutta Joku tommosen kumpareiden taakse, että päästään vähän niin, mä tuulen katsoin, että tossa oli muutama No semmoinen. mennään suoraan sinne päin katsomaan, kun tuossa on toi väylä, jos löydettäisiin siitä heti parkki. Se vedetään ravihevosilla näköjään. On tässä vedetty tää jollain tasottimella. Niin, siis ravihevosella vedetään lanaa perässä. Tää on varmaan joku pyöräilytrailireitti. Ehkä. Mut tähän nyt ei ainakaan osu tuuli niin pahasti. Se on tossa. Vitsi, että on kyllä hienon väriset noi laukut. Ei sovi kyllä pätkääkään mun pyörää. Niin sulla pitäisi olla tommoset hellinkeltaiset. Niitä saa tommosen värisenäkin. No niin, meillä on tänään Natur siipikarjaa kastikkeessa. Sitten nautaa kastikkeessa ja Almo Nature tonnikalaa ja otatko se siipikarjaa vai nautaa? Almo Nature. Kiitos. Jos jotain noista tarvitsee valita. Ehkä mun täytyy tää ainakin kerran tehdä tällainen näin, jos ei muuta. Koska sä et oo mulle kuitenkaan kokkaamassa joka ilta. No meinaatko lähteä autolla päästään? Autolla päästään. Mä soitan sulle ja sanon, että mä oon nyt täällä 600 kilometrin päästä, tuu tekee mulle ruokaa. Silloin se menee. Milloin sä ajattelit olla 600 kilometrin päässä? En tiedä. En tiedä. Meillä on itse valmistettua maman aikaan saamaa täysin e-aineista kiinalaista mutta ei kannata kilistää. Miten toi? Okei. Nyt ei saa sitten yhtään. Valmistetaan meidän mamaksen täysin luonnollisista raaka-aineista, ei mitään keinotekosta, niin nämä ateriat. Mm-hmm. Oliko meillä näihin muuten jotain lisukkeita? Mä en tiedä oikein mihin sä laitoit ne. Eikö ne sun kylmäkaappiin pitänyt laittaa? Aika hekumallisen näköinen setti. Kotitekoisia aurajuusto lihapullia. Ei ole edes missään teollisessa paketissa, kiitos. Paljon tähän laitetaan? Varmaan tuohon rajaan asti yleensä se on sillä. Joudutaan keittämään sulle erilliset vedet. Miksi? No kun ei tää riittänyt. Haluatko sä, että mä vähän survon sun nuudelia, että se niin kuin tiedätkö sillä niin kuin näin. Survo mun nuudeli. Kuulostaa kyllä hyvältä. Vähän survon sun nuudelia. Se on aitoa kotitekosta. Pelkkiä aitoja ainesosia. Tästä ei tule minkäännäköistä jättimäistä finniä perseeseen. Ei varmaan. Tästä tulee, jos jostain tulee. Jalka pois alta. Mä laitan sen tohon. Laita. Voit pitää sitä siinä, mutta se valuu sun reittä pitkin, jos se sattumalta kusee, jos sä paat sen niinku tollain. Tulisiko täällä oikeesti mulle sataa? Siellä tuli ainakin ensimmäiset pisarat. Mä luulen kuule, että se tuli tosta. Ei tullut, kun taivaalta tippu. Tuolla on ainakin. Mun käteen tippuu pisara, kyllä se varoittaa tässä. Joo, no reput tarvitsee laittaa kyllä No ei siellä vielä sada niin kovaa, mutta se varoittaa nyt. Se tarvii tehdä monennäköisiäkin asioita, jos tässä rupeaa nyt, ennen kuin tässä on saatu nää syötyä, niin oikeesti niin kuin tiputtaa taivaalta vettä. Ja toivotaan, että se vasta varoittelee eikä se hyökkää semmoisella välittömällä kaatosateella. Tällä hetkellä näyttää ihan hyvältä, koska mulla on kupponen kuumaa tuoretta kotitekosta ruokaa edessä. Vielä ei sada. Tarvitsen semmoisen fleecepeiton nyt. Oliko se mauste, minkä makusta? Maistuuko se sitä maustetta semmoisenaan ollenkaan? Mutta tää kokonaisuus maistuu. Kyllä se siitä tykkää, ettei se ole pahan makusta. Ehkä karria vähän se. Täällä on karri. Ilmeisesti tässä on se suola myöskin. Tässä oli kaikki ne e-aineet, mitkä heitetään sitten perässä. Joo.
Kyllä mä luulen, että nämä on valmistettu, kun ne on tehty jostain jätemuovista nämä nuudelit. No eihän oo. No kiinalaiset tekee kaiken jostain melamiinijätteestä. Maitojauheesta ne tekee melamiinista. Täällä on sipulia. Täällä on sipulia. Tuoretta. Oman pihan sipulasatoa. Joo, no kannat näyttää kyllä vähän kyseenalaisen. Tiedätkö Anu mitä? No. Mä oon leiponut. Jaaha. Leipassu. Ja sitten tää jätkä huusi oh boy, kun sen papuja jauhettiin. Jaa. Mä nyt vähän hätäilen, koska mua pelottaa se sateen alkaminen, niin mä ajattelin kiihdyttää tätä tahtia. Haittaako se? Sulla ei sitä paitsi ole omaa kaakaoa. Jos sä olet kaakaoa, niin saat nyt sit jämät täältä. Kiitos. Kun et sä ollut ottanut itsellesi mukaan. Mä otan yhden tämmösen piparin. Keitot jää tänne pohjalle. Hörppäätin siitä kupiroimasta. Sillä mä tein. Se maistuu ihan hyvälle. Kokeilepa pulauttaa siitä piimitilkkana. Se on niinku buljonkiejoissa. Maistuu justiin semmoiselle kanaliemelle. Se on se sokeri, mitä mä sitten suolamaustessa. Se oli semmoisessa kumikääreissä, että sä voit ihan hyvin hörppäistä. Nämä oli siis kortsuissa nämä paketit. Siinä ei ole kenenkään kädenjälkeä siinä kulhon ulkopinnassa. Joo. Paitsi mun. Ja mun. Aina kun on tällainen vähän syönyt, niin tulee semmoinen olo, että pieni soolokeksi voisi olla niin kuin poika. Nopeat soolokeksit tässä vielä, niin sitten on niin kuin, tavallaan kaikki tarpeet tyydytetty. Se Eino Leinon runo, minkä lausuin siellä konalla, niin se niin kuin jotenkin kruunaantuu aina näissä. Haluatko sä vähän keksiä? No kiitos. Eikö siinä sitten mun auto, kun ruveta pakkaamaan kamppeita? Just kohta tekee kauheasti mieli vettä. Mulla on tuolla juompuussa vähän. Niin mulla täysin. Voi olla suppa. Olisi kyllä nopea. Aika nopea se on ollut. Söpöläinen. Me oltiin Anun kanssa eväällä Kallajokelaisessa Skutsissa. Niin oli. Olit? Ollaan vieläkin. Ei me olla vielä lähetty. Mutta ei me olla eväällä. Ei. Täältä on kuule kerinnyt jo sillä aikaa, kun me oltiin syömässä, niin joku on vetässyt fillarilla meidän ohi. Tää reuna on vähän jämäkämpi. Kuulitko? Joo. Tää reuna on vähän jämäkämpi. On tää tästäkin ihan paikoin. No vähän fättiä ikävä. Oikein uppoo tähän heti kun lakkaa pyörittämästä. Käärme on mennyt yli. Joo. Ota siitä kuva. Tutki vaan journalismi. Journalismi tässä sitä, ota kamera Katsotaan käteen. mihin suuntaan se on mennyt. Siinä on käärmepolku. Joo. Tää ei tarina kertoa kumpaan suuntaan se on mennyt. Tonne se on mennyt jonnekin. Suhisee sun vieressä suoraan. Ehkä. Siinä on mennyt toinen käärme. Siellä on ollut joku juoksuaika. Mistä tässä voi oikein ajaa, että pääsette? Me tullaan johonkin talolle. Tullaan näköjään johonkin rakennukselle. Tossa on niitä hiihtosiltoja, mistä mä mainitsinkin. Niin onkin. Täällä voi siis tulla heppa vastaan näköjään, se on nyt kiertosuunta. Joo.
On nyt ainakin ihan selvä asia, että pättipyörällä tämmöisessä olosuhteessa ajaminen on 1 000 000 kertaa mukavampaa. Tämmöisellä kapearenkaisella maastona. Ja painaa. Mennään kattoo minne tää vie. Mitä? Mennään kattoo minne tämä vie. Menepä edellä. Ei kun sinä menet edellä. Se ei saanut silmiä irti mun kasseista. Siis suomeksi sanottuna se ei saanut silmiä irti mun kasseista. Mitä sä haluaisit tähdentää, että sun kassit? Niin, sä vaan kannat niitä. Siinä on ampumarata. Se siellä kuuluu. Ampumaradoissa on yleensä kyllä turva-alue siellä vallin takanakin. Toi on vedetty nyt tuo liina ihan selvästi sitä varten, että siellä on... Ei ole kauhean pitkä turva-alue, jos tajusin. Ei täällä puolella tarvi ollakaan, vaan tuolla takana. Ja sinne päinkö ne ampuu? Juu. Ei ne ammu tänne päin. Raikkaan näköistä vettä. Oh. Täällä on Tuosta kyllä voisi joka täydentää puolella. vesivarastot. Laittaisi leilin täyteen. Hienon näköinen. Tommonen kaivaantunut. Tuolla menee kanssa. Täällä voi saada oikeasti kiekon päähän. Täällä on joka puolella näitä. Tiedätkö, että täällä on laskettelukeskuskin. Eikö tää ole hiihtokeskus? Mutta laskettelukeskus. Aa, ei täällä ole kyllä hissiä. Tälle tasamaalle on rakennettu. Pitääkö tästä nyt sitten lasketella alas vai? Joo. Apua. Kuuluisaa. En ymmärrä tuommoista laskettelua ollenkaan. Aikamoista vauhtia päästelit alas se laskettelurinteen. Ootko ajatellut ruveta harrastamaan tuommoista alamäkilosta? Ai jaa. En ole ajatellut. Et oo ajatellut. Mutta sen verran mä oon nykyään akustinen pyöräilijä, että jos mä oon ansainnut kunnolla potentiaalienergiaa, niin en mä sitä kyllä niinku hissaile sitten, kun sitä pääsee kuluttaa. Jaa. Oikein kunnon Kokkolan vihreä talo. Niin tuossa takana. Ja sekin on. Siinä on 2 tämmöistä vähän eri sävyistä vihreät. Tässä on aika montakin Joo. vihreitä, mutta tää on Tästä on tämmönen varmaan vähän... joku, kun on ollut semmonen asuntoesittely, niin tässä on Kokkola mainostaloja. ravirata. Tässähän se sitten onkin. Joo. Jaskan pirtti. Joo. Ja Tapion tupa. On ne hienon väriset nämä laukut. Ihan hyvältä näyttää. Ja tommoset tyhjän näköisethän ne on, mutta